Oletko sä katsonut Finlandia-palkintoehdokkaat? Oh, valitettavasti ei ole katsonut. Joo, mä en myös ole lukenut mitään, mutta mä voisin ensin avata. Katsotaas, mulla on tuolla jotakin muuta. Niin, luetko sä kirjoja suomeksi? Joo. Joo. Katsotaas, mä laitan ton auki, niin voidaan kurkata, mitä ne on. Niin saat sanoa, kiinnostaisiko joku näistä sua lukee. Puhutaan siis kirjallisuudesta tänään ja puhutaan ehkä kirjastosta tai kirjojen lukemisesta, tai ehkä sä voit puhua myös kirjojen kirjoittamisesta. Mutta tuossa oli voittaja Sirpa Kähkönen ja 36 uurnaa. Ja tuossa on niin kuin historian näkökulmaa ja sitten ehkä siitä väärässä olemisen historiaa, niin kuin tämän kirjan nimi. Kiinnostaisiko sua tällainen aihe? Kyllä, joo, minä olin lukenut tämän, mutta en vielä ehtinyt lukia. Kannata lukia, kyllä. Joo. Ihan mielenkiintoista, 36 urnaa Joo. siellä. Joo. Se vois olla, että se on niin kuin sukupolvien kuilu, silta sukupolvien kuilun yli. Ja kun tuossa sanotaan väkevä teos, niin mitä se väkevä tarkoittaa sulle? Väkevä teos, voimakasta, Joo. mielenkiintoista, voimakasta mielipiteitä minun Joo, ymmärtäkseni. sellainen Joo. vitaalinen, semmoinen oikein energinen tai elinvoimainen. Joo. Joo. Tai ihan semmoinen räjähtävä ajatus tai semmoinen aistia tai tämmöinen ajatuksen herätäviä ajatukset. Aistillinen, joo, ja ajatuksia Joo. herättävä, joo, kyllä. Kyllä, ja sitten tässä sanotaan, että vaikka maailma on rankka, niin siellä on kauneutta ja lempeyttä. Joo. Ja siinä kerrotaan, että katsoo teoksen myötätuntoisten silmälasien läpi. Niin, mitä Jos. tarkoittaa sulle myötätunto? Myötätunto, niin sitten semmoinen myös vaikka minusta vaikka on semmoinen voimakkaita mielipiteitä maailmasta, mutta Niin. silti jotakin positiivista, Joo. jotakin voimaa herätävää, jotakin joo, positiivista, jotakin energiaa siellä, Joo. jotakin valoa. Ei se asia on kaksi puolta, mutta Joo. jos kirjailija osaa käyttää sitä kahta äärirajallisuutta, siten, mutta siellä se kuitenkin kumpuu siitä kahteesta maailmasta tämmöinen valoa, voimaa. Joo, ja myötä on tavallaan niin kuin semmoinen positiivinen tai yhdessä. Joo. Jos on niin kuin, jos kaksi ihmistä menee naimisiin ja mitä se pappi kysyy, niin ootko sä niin kuin, haluatko sä olla tämän ihmisen kanssa myötä ja vastamäessä? Eli se Joo. on vähän niin kuin helppo ja vaikea. Se on niin kuin myötätunto, tunne. Okei. Eli sä Semmoinen olet, hyväksyminen, eikö niin, myös kyllä, asioiden hyväksyminen. Joo. joo, kyllä, semmoinen, että mennään yhdessä ja me tunnetaan yhdessä ja mennään, hän niin kuin voi ymmärtää sitä maailmaa, vaikka siellä on vaikeita asioita, niin Joo. joo, 36 uurnaa, joo, se olisi Mm. kiinnostava lukea. Ja sitten täällä oli Laura Gustafssonin Mikään ei todella katoa, Suntio. Nämä on ihan kiinnostavan näköisiä nämä kansikuvat. Minkä ei totella katua? Minkä ei ole totella katua? Minkä se olisi? Joo, mikähän tämä oli? Tämä oli maailma, joka menee pieleen. Mitä tarkoittaa pieleen mennä? Joo, ei toimi kuten ihminen haluaa. Joo, ei Ne, mutta mene. ei, niin. Maailma kaikkeuteen näkökulmasta ehkä ei mene pieleen, mutta se pitäisi olla. Mutta kuitenkin ihmisen mielestä ehkä se on mennyt pieleen.
Joo, ja tässä on tällainen adjektiivi kuin hulvaton kertomus. Mitä? No hulva, onko se ilman rajoja, onko se rajattu Se, joo, vai se voisi olla hullua? joo. Joo, sellainen niin kuin, mä käsitän sen aika humoristisena, että voi olla, että sä oot vähän hulvaton ihminen, eli sulla Joo. voi olla semmosia niin kuin vähän semmoinen Hulu. vähän hullu tai semmoinen, niin kuin, ei hullu, vaan positiivisella tavalla semmoinen vapaa Joo. ja näkee asioita ehkä vähän humoristisesti. Ja että siellä kertomus kertoo maailmasta, joka on vähän hulvaton, vähän hullu. Ja siellä on taitava kertoja. Joo. Ja Kysy aina, jos kertomus aina semmoinen, miten taitavasti kerrotaan asioita. joo, Joo. joo. Ja siellä on niin kuin puhutaan, että se hätkähdyttää monella tasolla. Siellä on Okei. monta leijeriä ja kaikki leijerit voi hätkähdyttää. Joo. Joo. Ihan kiinnostava tämäkin. Musta tuossa on aika kiva toi kansi. Joo, räjähtävää. Niin, just tällainen siellä. Jotakin. Mitä sä näet tässä kannessa? Minä tämä niin pieni se kännykä, mutta Se on tämä, ehkä pieni, siellä on joo. joku semmoinen, onko se ajatus tai se avautuminen suu tai mitä siellä on, se Niin. semmoinen eläimiä, pieniä, tämmöinen karvaisia, ei karvaisia, mitä tämmöinen lehti, Lehtiä ehkä, tai joo, joo, terälehtiä. paljon terälehtiä, joo. Niin, näetkö sä siellä kasvot? Onko siellä sun mielestä ihminen? En minä näe. Minä näen enemmän semmoinen joku eläin, tiikeri kasvu tai jotakin. Okei, joo. Minä näen Mä, jotakin. musta niinku siinä on ihmisen profiili ja sitten siellä on niinku hiukset, joissa on paljon kukkia ja kaikkea. Okei. Mutta en tiedä. Joo. Se Minä näen varmaan. Iisus suu. Ja suusta tuli niin tämmöinen, mitä tämä oksinus. Okei, joo, ja Tuosta sieltä tulee niinku, oksennuksia. joo, ja sehän voi olla sitä kaikkea, että ei Joo. tarina ei kerro, mutta joo, ja tässä on myös niinku eläinten oikeuksista ja miten pitää toimia, kun asiat eivät mene hyvään suuntaan, Okei. ja raaka tehotuotanto, eli tuotetaan varmaan eläimistä tai ihmiset käyttää kaikkea. Joo, mielenkiintoista. Mikään ei todella katoa. Mä haluan ehkä Mutta lukea ei sen. vielä, joo, mutta se tekstissä, eikä semmoinen tekstissä ei kerro, minkä ei oikeasti katoa. Ei, Onko ei. minkä, joo, Joo, joo. mikä se on, joka ei katoa. Kaikki Joo. kuitenkaan on katoavia. Joo, joo. Kaikki, Ei. joo. Eikä siinä oikeastaan ole edes kerrottu ihan tarkasti, että mikä tämä teema on, että kertooko se Joo. vaan niin kuin maailmasta siellä. Joo, kato, siellä on Henok Haile, moikka. Tulitko juttelemaan? Ei ole vielä ääniä hänellä. Katsotaan, saadaanko me kaveri. Joo, mutta onko täällä joku muu vielä, mikä voisi olla kiinnostava? Hurskaisen Antti on kirjoittanut kirjan Suntio. Suntio, mitä tarkoittaa suntio? Suntio on mun hyvä ystävä, mun naapuri. Hän on Nimi. töissä suntiona ja se tarkoittaa sitä, että hän on kirkossa, kirkon niin kuin, ei ole pappi eikä ole varsinaisesti siellä niin kuin seurakunnassa töissä, mutta hän organisoi ja auttaa, jos on esimerkiksi hautajaiset tai Okei. ristiäiset, häät, juhlat, niin suntio on sellainen henkilö, joka siellä on niin kuin apuna. Joo. Joo. No Henok. Moi. Moi. No tervetuloa. No, kiitos. Sait äänet. Mistä päin olet? Oletko, asutko Suomessa vai? Joo. Mä Okei. asun Suomessa. Okei, joo, tervetuloa mukaan. Me puhutaan tänään kirjallisuudesta ja Taon kanssa aloitettiin katsomaan. Tiedätkö, mikä on Finlandia? Okei. Palkinto.
Eli kirjapalkinto joka vuosi, joku kirjailija voittaa palkinnon, niin puhutaan vähän kirjoista. Tykkäätkö lukemisesta, Henok? Joo, laatukon, mutta mä puhun vähän suomea. Okei. Sitten jos me puhutaan liian vaikeasti, niin tule 8:lta, koska sä voit vähän kuunnella ja katsot, että voitko osallistua. Meillä on nyt on Taun kanssa, puhutaan, mikä taso meillä olisi, Tao? En minäkin tiedä. Joo, meillä on ehkä semmoinen, jos puhutaan näillä taitotasoilla, niin varmaan B2 ja siitä yli, B2-C välillä. Niin jos me puhutaan, Henok, liian vaikeasti, niin 8:lta on sama tunti, mutta vähän helpommalla kielellä. Haluatko olla meidän kanssa nyt? Saat olla, jos haluat. Joo, mutta tässä on, joo, siis toi suntio oli se kirkon henkilö, joka. Siten se teos liittyy johonkin, siten se uskontoon. Tai Joo, joo, siihen, tässä, joo. joo. En tiedä kuinka paljon tämä on uskonnollinen, mutta usko, toivo ja rakkaus, kristinuskon vahvoja teemoja tässä, niin niitä se ehkä keskustelee ainakin niitä. Kritisoi myös ja on tällainen, mikä on intohimoinen? Intohimoinen, energiatäynnä Joo, ja onks? sitten voimakas halua. Joo, onko sulle, Henok, tuttu sana intohimoinen? En tiedä. Joo, se on niin passion. Passionate. Se on tosi vahva tunne, että sä haluat tosi, tosi, tosi paljon tehdä jotakin ja uskot siihen. Joo, tässä on tämä kirja kertoo siitä. Onkohan täällä vielä? Se ihana, kuin mitä vain, kun ihminen tekee, mutta hän tekee sen siitä intohimoisesti. Se on se ihanaa katsottava. Joo, silloin kun rakastat, mitä teet, niin silloin niin. Siitä heti tulee ihan erilainen fiilis. Joo. Joo. Kuurupiilon anatomia. Kuurupiilo, kuurupiilo, joo. Mikä Kuurupiilo se on? anatomia. Mikä on kuuru, kuuru? kuuru. Kuurupiilo. Kuuru. Kuuru. Tuntuu niin tutulta. Onko se laulaa, saako se kuuru vai kuuru laulu? Onko? Kuura on Oh, se on se, kuura. mikä on niin kuin Kuuru. maassa, kun on vähän lunta ja vähän jäätä. Ja sitten Okei. puut ovat sellaisessa niin kuin valkoisessa tai sellainen pieni valkoinen peitto. Ei lunta, vaan ne ovat jää ja vesi. Jäätyvät Joo. sinne puun pinnalle ja siellä on kuuraa. Tai kukat voivat olla kuurassa, siellä on vähän lunta päällä. Katsotaan, jos mä laitan tänne. Mistä te poikkeuksellinen? Kuura. Kuura. Tuossa näkyy kuvia, kun nämä ovat, puut ovat kuurassa. Täällä on kuuran kukkia. Okei, se menee siihen suuntaan. Okei, wow. Joo, joo. Mutta tämä on eri asia. Tämä ei ole sama. Eli tämä on anatomia, joo. Joo, anatomia. Mutta Osa. tämä kuurupiilo on se, mitä lapset tekevät. Joo. Kun te olitte lapsia, pieniä lapsia, niin leikittekö niin, että yksi lapsi menee piiloon ja toiset etsivät? Aivan. Se on kuurupiiloa. Ja sitten voi olla, että se, joka Okay. etsii, niin hänellä on silmät piilossa. Joo. Ne, miten se tuli? Anatomia. Eikö se Joo. keho saa tämän anatomia? Joo. Miten se, joo. Joo, Se on eli vertaus, eikö niin? Vertauskuva. Se on, joo. On joku symboli tässä kuurupiilon anatomia. Joo, Eli joo. piilossa
Piiloleikin anatomia on tämän kirjan nimi. Tässä on kasvutarina. Mitä voi tarkoittaa kasvutarina? Niin, miten se ihminen kypsyy ja kehittyy ihmisenä. Joo, joo. Joo. Miten lapsi kasvaa? Tässä on seksuaalisuus ja miten järjestelmäsysteemi, miten esimerkiksi yhteiskuntajärjestelmä, miten hän kasvaa sen sisällä ja Joo, sitten se, miten se askelee ja joo. miten se anatomia Joo. lisäksi, joo, Joo. sen esitellä Täällä sitä, joo. aika hienosti tässä sanotaan, että siellä ytimessä, eli Ytimessä, siellä joo. sisällä on mysteeri ja sitten tämä persona ratkaisee niitä asioita ja se on omalakinen, eli omat lait, omat säännöt ja taikamaailma, Joo. taianomainen maailma. Vähän niin kuin magiikkaa. Joo, hienosti sanottu. Joo. Joo, on aika. Joo, kuurupiilon anatomia. Se täytyy ehkä lukea, että tietää, mistä se kertoo tarkemmin. Mutta joku henkilöhistoria, persoonan Joo. kasvu. Ja siellä on mysteeri aina jo ihmisessä. Okei. Okay. Kyllä, joo. Ja täällä on sitten Jorma Uotinen on valinnut tämän. Tunnetteko te, kuka on Jorma Joo, Uotinen? kyllä. Entäs, Tanssia. joo, onko Henok, oletko tuttu Joo. tämän? Joo. Joo, professori, taiteilija, tanssija. Hän on koreografia tehnyt. Se on. Hän valitsi tämän Finlandia-palkinto. Ja paljonko se on? 30 000 euroa on voittanut. 40. kerta, kun valittiin Finlandia. Täällä on vielä lisää. Mä voin laittaa tuohon chattiin teille, jos haluatte katsoa ja ehkä kääntääkin, mitä siellä oli. Mutta joo, mulla on teille kyllä täällä esitys. Avataan se seuraavaksi, niin mennään juttelemaan täällä. Vapaa-ajasta puhutaan ja kirjoista. Tässä on nyt vähän sanoja, kirjallisuus. No, jos katsot näitä sanoja, niin haluatko kysyä jostakin? Onko joku sana sulle uusi? Vai onko kaikki uusia? Kaukolaina. Tämä on ihan vähän kaukolaina. Laina kauko. Jos ei ole paikka päällä, tai pitääkö Joo. lehittää? Teitä onko se kirjoja ihan Joo, kotiin joo. asti? Joo, tai lähetetään niinku kirjastoon, läheiseen kirjastoon. Eli jos sä varaat, aha, siellä on semmoiseksi. Kaukalta. Joo, jos sulla on joku kirja, jonka sä haluat lainata kirjastosta, mutta se on, ei ole, Kaukana. niin, ei ole nyt paikalla, niin voi tilata kirjastot. Joo. Tilaa kirjan, vaikka voi olla, että Kiinasta joskus tilaa. Mä en tiedä, joskus joutuu Oho. maksamaan pienen maksun siitä, se tilataan Rovaniemeltä tai toisesta maasta, mutta on mahdollista esimerkiksi, jos haluat lukea omalla äidinkielelläsi kirjoja, niin joskus voi tehdä kaukolainan. Käytkö, Henok, käytkö sä kirjastossa joskus? Ei. Joo, menen jo joskus. Joskus, Sometimes. joo, joskus, mutta ei joka viikko. Ei, joo, ei. Kyllä. Mutta mulla on kirjastokortti. Mm. Minä
aikaa mun kirja. Joo, okei. Kotona, joo. Joo, eli voi tehdä kaukolainan, jos tarvitsee joskus. Joo. Oliko tässä muita sanoja, mitä haluatte tsekata? Kirjallisuus. Uutos. Joo, uutos tarkoittaa ihan uutistettuja kirjoja. Uutos, onko siis kirjauutos tai mikä? Joo. Joo, nyt puhutaan kirjoista vain, niin uutuus on semmoinen ihan uusi kirja. Esimerkiksi nämä Finlandia-kirjat ovat kaikki uutuuskirjoja. Et siellä usein, jos sä menet kirjastoon, niin sä katsot, että täällä on uutuushylly. Siellä on ihan uudet kirjat, jotka on nyt vasta julkaistu. Joo. Siinä on ihan hyviä sanoja, mutta niitä voi kysyä sitten myöhemminkin. No, mä kysyin jo Henokilta, että käytkö usein kirjastossa, käytkö Stao? Kyllä, nykyään aika harvemmin kirjastossa, mutta aikaisemmin, kun monta vuotta, 10 vuotta, minä olin lukenut ahkerasti ja Joo. säännöllisesti. Joo. No miksi et käy enää niin paljon kirjastossa kuin aikaisemmin? Minussa tapahtuu jotakin kehityskäännöitä. Aikaisemmin minä etsin tietoa tai kirjallisuuteen, koska minä itse kirjoitti, mutta nykyään minä enemmän keskitty toimintaan. Okei. Eikä enemmän lukemisesta. Minusta minä haluaisin jotakin sieltä. Joo. Eikä minä etsimässä, minä olen etsimässä totuutta tai jotakin etsimässä. No Nykyään niin. minä en etsi enää, enemmän Joo. haluaisin toimia. Joo, joo. Okei. Joo. No niin. Joo, eli meillähän on periodeja elämässä, että joskus on sellainen, että meillä on jano tiedolle ja sitten Joo. joskus me halutaan ehkä, sulla on nyt se aika, että sä tarvitset kokemuksia tai Joo, toimintaa joo. enemmän. Joo, Tai kyllä. pitää toimia vai kirjoittaa, sinne itse kirjoittaa. Joo, joo. No, mitäs mieltä olette suomalaisesta kirjastosta? Hienoa, miten kun minä ja se miehen ystäväni kävi Kiinassa. Ja se Kiinassa se on semmoinen hieno, semmoinen mitä tämä hienosta tehty tämmöinen, mutta semmoinen kylmää. Ja sitten sisällä on semmoinen, mitä tämä muut herää. Kuitenkin semmoinen iso, hienoa. Mutta minä sanoisin, että hän vähän, tämä hän on suomalainen, hän vähän ihallinen. Oh, kato, niin hieno. Minä sanoin, eikö se tahjo Suomessa niin lähellä, että jokaisen kirjastuu niin paljon ja se niin kotikas. Ja Niin. minulle se tuli niin hyvä olo ihan kuin kotona. Mutta tämä Joo. Kiinassa se tuntuu niin hienolta, se ei koe olla kotona. Joo, no niin, Joo, en tuntunut olevan mahtavia kotona. isoja rakennuksia. Joo. Ja sitten vähän vain yksi iso kaupunki, vain yksi tämmöinen Joo. muutama isoa. Joo. Muutama iso niin kuin tämä Joo. kirjasto. Joo. Suomessa tosi semmoinen niin tavallinen, mutta silti niin kuin kotona. Mun aikaisemmin koska minä kävin niin paljon kirjastoa, yleensä minä työskentelin kirjastossa. Sinne ihan kuin kotona, koska minä en koe Joo. sitä, mitä se niin kaukana minulta. Joo. Joo. Joo, eli Suomessa se on lähellä ihmisiä. Joo. Okei. Joo, mitäs Henok sä ajattelet? Suomalaiset ihmiset pidät kirjastossa, koska kaikki ihmiset menet kirjastoon. Niin kaikilla normaalisti on ainakin kirjastokortti. Se on totta. Mites sun kotimaassa, onko siellä samanlaisia kirjastoja tai samanlainen kirjastosysteemi kuin Suomessa? Joo, sama systeemi, mutta minun kotima ei mene kaikki ihmiset kirjastossa. Joo, se ei ole niin.
Ostavatko ihmiset kotiin enemmän kirjoja? Joo, sama systeemi. Joo, okei. No niin, hyvä. No, sitten jos me vähän puhutaan siitä, että mitä sä luet, niin onko, millä, mitkä kriteerit sulla on, kun sä valitset jonkun kirjan? Tässä on nyt muutamia esimerkkikysymyksiä. Voi ihan vapaasti sanoa. Ei tarvi vastata kaikkiin kysymyksiin, vaan että jos sulla on jotakin, että millä perusteella sä yleensä valitset kirjat, mitä sä luet, jos luet, ja luetko suomeksi myös? Joo, minä luen lapset kirja, koska lapsen kirja on helppo sanat. Joo, niistä voi oppia Ja tosi paljon. suomen kieli kirja. Joo. Joo, onko sulla joku suosikki niissä? Mitä? Onko sulla joku, mikä on hyvä kirja, mitä voisit suositella? Joo, minä luen Fabian, en tiedä, mutta Fabian kirja, se on lapset kirja. Joo. Joo. Ja suomen kieli AHA ja Master 1. Okei, joo. Sä suomen kielen kirjoja ja sitten Fabian. Luetko sä näitä lastenkirjoja lapselle vai luetko sä itsellesi? Onko sulla itsellä pieniä lapsia? Joo. Joo, luetko heille myös? Joo, mutta minä unohdan, mitä on nimikirja. Joo, ei sillä ole. Ei ole tärkeää, mutta joo, eli se on, minä tykkäsin myös tosi paljon silloin, kun minun lapset olivat pieniä, niin mä joka ilta aina luin heille paljon ja sitten mä huomasin, kun he kasvoivat ja oppivat itse lukemaan, niin mä huomasin, että he ovat jo lukeneet sen kohdan, mitä mä luin heille, mutta he eivät kertoneet, koska he halusivat, että minä luen. No. Se on kivaa. Ja paljon on hyviä lastenkirjoja, jotka sopivat myös aikuisille ja lapsille. Ne ovat, niissä on kiva kieli. Entäs Tao? Mitä kirjoja sä Joo, mielelläsi luet? minä luin paljon elämäkertoja, oma elämäkertoja ja sitten filosofisia kirjoja. Joo, koska, ja myös minua kiinnostavia kirjoja. Minä huomasin, että läksin minulle 7 veljestä. Olen tosi vakuuttuneet. Kuitenkin sellainen semmoinen klassikkoja, jotka kertovat ihmisyydestä ja ihmeellisyydestä. Joo. Joo. Niin tykkäsit sä 7 veljestä? Joo, minä ihan luin semmoinen klassikkoja, joo, enemmän Joo. semmoinen. Myös minä luin paljon kiinalaisia klassikkoja. Joo. Nykyään luen enemmän, koska niin paljon vaihtoehtoja, mitä lukisin. Oma elämäkerto on jotakin semmoinen todellisia, oikeasti se ihminen siellä. Joo. Vähemmän semmoinen, mitä se fantasia jutut. Joo. Joo. Joo, elämäkerrat, varsinkin jos ne on kirjoittanut joku hyvä kirjoittaja, niin ne on joskus Joo. aika kiinnostavia. Mutta myös nämä todella, todella vanhat klassiset kirjat on kiinnostavia, koska niissä aina kun niitä lukee, niin ihmettelee, että onko aika mennyt eteenpäin, koska tematiikka on usein ihan samaa, joka sopii nykymaailmaan myös. Joo. Kuten tämä 7 veljestä, siellä juuri se, miten ihminen kasvaa, miten semmoinen ihan rangassa olosuhteessa, ja se, miten
7 veljestä, miten semmoinen Mm. oikeasti ihmisenä, miten se kehittyy. Minä aina kiinnostun tällaisesta Joo. aiheesta. Joo. Joo. Luitko sä sen selkokirjana vai luitko sä sen normaalina kielenä? Normaalina, Joo. normaalina kielenä, Joo. joo. Millainen kokemus se oli, mä ajattelen kielen kannalta. Miten järjestettävää, miten se hän pystyi kirjoittamaan niin laajasti, miten tämä koko kehitys, ihmisyyteen kehitys, Joo. kansalle tai tämä kansan kehitys, miten suomalainen, tämä suomalainen myös kertoo suomalaisuudesta. Kyllä, kyllä. Se on minä kiinnostunut, joo, miten Joo. ihminen semmoinen, joo, miten se oikeasti nousi sitä, joo, Joo. Joo, ja se on minusta. alkuperäisestä tilanteesta, Niin, joo. niin. Aleksis Kivi ei ollut suosittu omana aikanaan, vaan Joo, sitten joo. vasta kun hän kuoli, niin sitten hänestä tuli tärkeä kirjailija, mutta hän, koska hän kirjoitti realistisesti, niin mä ajattelen myös, että se kieli on aika sellainen, se kuvaa tosi hyvin sitä ja se on myös joskus aika hauska. Joo. Eli siellä on sitä sellaista arkihuumoria paljon. Joo. Ja Joo. sitten se muuntaa henkilöä, ja myös jokainen on erilainen. Joo, persoonat. Se henkilökuvaus on kyllä todella Joo. mahtava siinä. Oletko Ja se, nähnyt? joo, ja tausta on myös on semmoinen suuri maailma, eli Suomi sama taustalla, metsää ja sitten ihmisyys ja semmoinen luonto, luonnon kanssa ihminen luonnossa. Joo, niin se luontosuhde on tärkeä. Joo. Joo. Oletko katsonut teatterista Joo, kyllä, olen. sitä? Joo. Kumpi on sinun mielestä parempi, teatteri vai kirja? Kirja, tietysti, kirja. Tietysti, ei se tietysti. Joo. Se voi olla muutakin. Joo. Okei. No entäs, Henok, onks sulla joku suosikki kirja? Mikä on sun numero yksi? En ymmärrä suoksi kirja. Joo, mutta ei tarvi olla Mikä? suomeksi. Voi olla sun omalla äidinkielellä tai tuleeko sulle mieleen? En ymmärrä. Anteeksi. Onko joku hyvä kirja, jonka olet lukenut omalla äidinkielellä? Joo. Minä luen äidinkieli Joo. kirja, mutta en lue suomalainen kirja, Joo. koska en ymmärrä. Joo. Muistatko, mikä kirja on ollut sulle tärkeä, kun olet lukenut omalla kielellä? Nyt Suomen mestari yksi. Se on Niin. tärkeä, mutta Mutta minä entäs? opiskelen. Joo. Mutta entäs silloin, kun sä luit omalla äidinkielellä, niin muistatko joku kirjailija tai kirja, joka oli hyvä ennen suomea? Joo. Joo. Mutta se on ei international. Se on kotimaa. Joo, okei. Joo. Minusta olisi ihanaa, jos ymmärtäisi kaikkia kieliä ja voisi lukea originaaleja kirjoja, koska käännöksessä mä ajattelen, että aina siitä vähän menee jotakin pois. Joo, no sitten. Nyt tilanteita, pieniä tilanteita. Sä olet kirjastossa ja sä haluat tehdä jotakin näistä. Tässä on 7 situaatiota, niin valitse joku numero ja mitä puhut. Mitä haluat sanoa? Sä voit Tao aloittaa, niin Henok voi miettiä. Joo. Onko se minä ihan kirjastosta? Joo. Tai ei tarvitse, onko se soittaminen tämä? Kyse on Joo, soittamisesta. saat valita ihan joo minkä tahansa, että se voi olla soitto tai sitten voi olla, että sä oot fyysisesti siellä kirjastossa. Joo, fyysisesti olen kirjastossa jo. Mun saako
kysyä, että olen varannut kirjaan, mutta minä en muista hänen nimiä. Oh, pitäisi, löytän ne varmasti mun varastuksista. Mistä löi? Okei, nyt mä löydin. Okei, tässä on se numero 57. Missä on se 57, tämä varattu kirjan paikka? Joo. Missä sen? Niin, missä tämä Varaus kirja on. on? Joo, missä se varaus on tai missä varauksen paikka on? Tämän varauksen paikka on. Joo. Onkohan se, jos sulla on kirja varattu, niin onko se siellä tiskillä vai? Mä luulen, että se on siellä tiskillä. Onko sulla kokemusta? Yleensä on siellä hyllyssä, se on se numero. Sinne pitää itse sen numeroa, siten se saa se kirjan. Sinne yleensä luki sen numero. Joo, mutta kun se on, jos sulla on varaus, Joo, niin. se varaus, se on myös niin paljon varauksia. Sinne se juuri se hyllyssä, missä se numero on. Sinne se Niin. pitää itse sen numero Just, just, perusteella. just. Joo, just, just. Okei. Joo, okei. Hyvä. No, entäs Henok, minkä sä haluaisit, mikä numero? Minä en tiedä kirjasto, mutta minä kysyn kirjastohoitaja. Joo. Joo, missä on esimerkiksi sun masterikirja, missä on, minä en tiedä. Minä kysyn, koska minä en tiedä. Joo, missä on Suomen mestarikirja? Joo, ja mikä numero? Ykkönen, kakkonen, kolmonen vai nelonen? No, oksi. Yksi, okei. Okay. Ykkönen. Joo, missä on Suomen mestari yksi kirja? Joo, ja se käy. No, otaks toisen vielä? Mitä? Joo, haluan varata tietokoneen. Okei. Moi, haluaa varata tietokoneen, mutta en tiedä miten. Pitääkö olla kirjakorttia? Mitä pitää tehdä? Onko se riitäkö, jos minä unohtaa mun kortin, niin onko se riitäkö tämän henkilökohtaisen todistuksen? Riittääkö henkilöllisyystodistus? Joo. Tiedätkö, riittääkö se? En tiedä, riitäkö jos joo. Minussa yleensä joo, riittää, jos vain tietokoneen Joo. varaus. Joo. Joo. Sitten jos on kirjavaraus, mutta silloinkin he antaa jonkun väliaikaisen kirjastokortin, ehkä sen pystyy hoitamaan, mutta täytyy ehkä jutella. Hyvä. Okei, kiitos. Vielä Henokille yksi. Mikä numero? Minä sanon samaa Joo. hänen. Saat sanoa saman. Ole hyvä. Eli toi numero 3. Joo. Ei tarvi sanoa ihan samoilla sanoilla, vaan sä haluat varata tietokoneen. Mä olen töissä kirjastossa. Mitä puhut mulle? Hei. Sanotko sä, että mä haluan varata tietokoneen? Kuinka, onko sulla jo varaus siihen? Käykö tämä? Ihan saman voi sanoa, eli se on ihan, se riittää kyllä vastaukseksi. Mä haluan varata tietokoneen.
Sopiiko se? Joo. Okei. No, sit me tyhjennetään tämä ja me hypätään puhumistehtävien yli. Ja täällä on vielä lisää. Tuossa on muuten yksi mun suosikkikirja. Tämä on Leena Kruunin Oofirin kultaa. En tiedä, Tao, sä luet jo suomeksi kirjoja, niin jos tykkäät tällaisesta filosofisesta, tämä on ehkä sellaista vähän fiktiota, filosofian ja fiktion sekoitusta. Mun mielestä ihana kirja. Voin suositella, jos haluat kokeilla. Ei ole elämäkerta, vaan enemmän sellaista niin kuin fiktion ja filosofian sekoitusta. Yleensäkin mä tykkään, jos suomalaisista kirjailijoista täytyy valita, niin mä tykkään Leena Kruunin kirjoista. Tässä olisi kertomistehtävä sellainen, että sä voisit suositella jotakin kirjaa tai Henok, jos tykkäät elokuvista, niin voit suositella myös elokuvaa. Joo, joo. No haluatko Tykkään kokeilla? elokuvasta, joo. Joo. Mikä elokuva on hyvä? Minä katson kotimaan elokuvaa, mutta Joo. joskus minä katson Susu, suomalainen elokuva, Aha, okei. jonka englanti. Susua. Joo. Joo. Onko siinä, puhuvatko he englanniksi? Joo, vähän. Ei Okei. perfekti. Okei, joo, joo. Eli mä voin sanoa, että siinä puhutaan osittain, partly, osittain englantia. Joo. Miksi se on hyvä? Miksi sä tykkäät siitä? Haluavat puhua, mutta vähän vaikea. Ei löydy sanoja. Joo. Joo. No, sä voit sanoa englanniksi. Se on hyvä, koska, because. Miksi se on hyvä? Koska on tällä elokuva onko suomalainen ihmiset tarina. Ahaa, joo. Mutta minä pidän sisu ei kuule not night. Joo. Ei kulat. Kulat. Joo, en kuule. Joo, en kuule. Joo. Oliko se sisu? Sisu. Sisu, joo, sisu. Okei, joo. Eli sisu, ei susu, sisu. Joo, eli se sellainen tyypillinen Sisu. suomalainen. Joo. Suomalaisen ihmisen tarinaa. Okei, pitääpä katsoa. Mä katson tosi vähän elokuvia tai televisio-ohjelmia, niin en ole katsonut esimerkiksi tätä, mutta hyvä suositus. Kiitos suosituksesta. Joo, no entäs Tao? Mikä teos, elokuva, kirja, näytelmä? Joo, minä luen paljon filosofisia kirjoja ja sitten esimerkiksi suomenkielisiä filosofikirjoja. Muu suosikkini on se, ei suomenkielisiä, kun on suomenkielinen, mutta se ei ole suomalaisen kirjoitama. Se on Kierkegaard kaikista kirjoittajista. Hän on se mun suosikki. Joo, joo. Mulla on kaikki hänen kirjoittamansa kirjaansa. Okei, miksi sä tykkäät?
En tiedä, mistä se kertoo, niin teillä hinkimaailma, miten se, en minä voi se henkisestä maailmasta, ei kerto, ei. Mitä hän osaa tämä psykologinen, tämmöinen taiteilijoita maailma, sehän kuvaa niin hienosti. Siis hän pystyy kirjoittamaan niin syvällisesti. Minusta se hänen kirjansa on monelle taiteilijoille tärkeä kuulemaan jo. Joo, eli Kierkegaard, joo. hän kuvaa taiteilijoiden maailmaa tai sitä mielen maisemaa, Joo, se tai semmo... henkimaailma, joo. Joo. Ehkä se on niinku henkistä maailmaa. Henkistä maailmaa. Koska jos sä sanot henkimaailma, niin se tarkoittaa semmoinen niinku spirituaalinen, enemmän semmoinen, mitä esimerkiksi kuoleman jälkeen, jos sen jälkeen on jotakin, jos me ajatellaan, että me jutellaan ihmisten kanssa, jotka eivät elä enää, niin se on ehkä semmoinen henkimaailma, mutta henkinen maailma on sellainen syvällinen. Se on niin kuin deep thinking ja se niin kuin view, Hinkin. mitä sinun ehkä taiteilijan mielessä on, niin mä luulen, että henkinen maailma. Ja mulla on vitsi tästä, koska No, vitsi kerro. tästä. Joo, yhtä kuin tämmöinen, minä kysyn, joo, pitääkö sovissa, pitääkö juot kahvia? Kyllä, yleensä vastata, kyllä pitää juota. Joo, kyllä pitää juota kahvia. Alussa minä huusin, tätäkö kitkirää lietä suomalaiset juovat. Suomalaisessa täytyy olla tosi sisua, että saisi joka ainoa päivä kulkuta alas. Siten pitää käydä vessassa. Sillä tavalla kahvi ilmoittelee itsestään. Minä uusin istuin pöntöllä ja luin Kierkegaardin kirjan nimeltä Pelko ja vahvistus. Sitten, onko joku lukenut? Yleensä ei kukaan ole lukenut. Sitten minä sanoin, okei, ei pelko, ei vahvistus, vain kunnon kertarutistus. Kunnon kertarutistus. Kertarutistus. Onko toi... Sitten vielä lisää, että ennen lavalle tuloa minä istuin, minä juon kupi kahvia. Ja sitten istuin mukavalla pöntöllä ja ajattelin, ihan olla täällä, anna tulla. Tällainen vitsi, koska minä oikeasti tykkään lukea filosofisista kirjoista, sinun pitää kertoa sitä. ja sä yhdistät sen kahvin juomisen. Joo. Kyllä, joo. Okei, no niin, sehän sopii hyvin myöskin tähän teemaan, joten nyt me voidaan suositella Kierkegaardia kaikille ja sit pitää juoda pahaa suomalaista laihaa kahvia, jotta sitten voi käydä vessassa ja juoda tai siellä lukea myöskin Kierkegaardia. Joo. Mä en itse asiassa, mä olen lukenut kyllä filosofisia kirjoja, mutta Kierkegaardia en ole lukenut paljon, että ihan jotakin pieniä pätkiä, niin sehän on ihan kiinnostavaa myöskin. Hyvä suositus meille kaikille. Mutta olitko lukenut Eckhart Tolle Eckhart Eckhart tämän läsnäolovoima? Joo, olen Joo, sen oli joskus lukenut. vähän, joo, mulla itse asiassa onkohan ollut englannin versio siitä joskus, mutta en ole ihan varma, luinko kokonaan, Okei. mutta Se on joo. myös tärkeä kirja. Joo. Valaiseva. Joo, läsnäolon voima, jos mä kirjoitan sen tähän, jos joku, joka katsoo videoa, haluaa. Läsnäolon voima. Siinä on meille kaksi suositusta. Ja sitten meillä on täällä vielä viimeinen sivu mielipide. Ja nyt voit valita
A, B, C, D, E tai F ja sanoa, mitä sä ajattelet tästä asiasta. Ensimmäinen on, onko perinteinen paperikirja vai e-kirja hyvä. Ja sitten tietysti perustelet, miksi. Pitäisikö lasten lukea enemmän kirjoja? B. C. Suomalaiset eivät arvosta runoutta. Mä tiedän, että aika monessa, ainakin Aasian maissa, runous on tosi, tosi tärkeää ja arvostettua, mutta onko se Suomessa sama? Voit sanoa mielipiteen. Ja sitten tässä on ammattikirjat, eli tällaiset tiedekirjat, ne ovat vain oikea lukemista. Ja sitten E, kun sä luet kirjoja, saat perspektiiviä sun elämään, erilaisia näkökulmia. Ja F, mistä monet opettajat peruskoulussa ovat tosi huolissaan. Jos nuoret eivät enää lue, niin tuleeko kielestä köyhä? Meneekö kieli pienemmäksi, jos ei lue? Valitse yksi näistä ja sano, mitä sä ajattelet. Kumpi vaan on ajatuksen kanssa valmis, niin voi aloittaa. Joo, tämä kirjallisuus antaa perspektiiviä elämään. Varmasti muu vaihtoehto, muu valinta. En voi kuvitella, minkä olisi, jos en ole lukenut pienistä lehtiä. Vain tajua, että miten kirjallisuus on antanut tai on valastanut mun elämäni. Valaistut elämäni. Joo. Joo, varmasti minä olen ihan eri ihminen, jos minä ei olisi lukenut. Joo. Tai tämä kirjallisuus saa minut kokeilemaan ihmisyyttä, koska minä vain yksi ihminen, mutta minä ei voi yksi tämä elämä, minä ei voi kokeilla muiden elämää, mutta kirjallisuuden kautta minä pystyy kuvitelemaan tai löytämään se yhteistä maailmaa tai yleistä maailmaa tai mikä on ihminen. Kyllä. Joo, kauhean hienosti sanottu, jotenkin upea ajatus tai juuri se, että kun me olemme vain yksilöitä, mutta kirjallisuus antaa meille ymmärrystä siitä, että me olemme aika globaaleja, meillä on, mä uskon siihen, että me kaikki ollaan aika samanlaisia sisältä, mutta sitten meillä on se kulttuuri ja erilaisia tapoja ja kaikkia, mutta sitten kun vähän katsotaan sinne alle, niin sieltä löytyy kyllä ihan tosi, tosi paljon samoja juttuja. Joo. Kyllä, joo. Hieno mielipide, hieno ajat. Kaikki mielipiteet ovat hienoja ja arvokkaita, mutta erityisen mukava ajatus. Henok, mitä sä ajattelet? Tuliko, onko täällä joku, mistä haluat kertoa mielipiteen? Mä haluan be. Lapset pitäisi lukea enemmän kirjaa. Joo, lapset luet kirja on hyvä, koska lapsi voi hyväksyä kaiken. Joo.
Joo. Loppu. Suomi Joo. loppu. Joo. Ei se lopu, se alkaa tästä. jos lapsi hyväksyy kaiken, niin onko se, tarkoittaako se sitä, että se lapsi oppii niistä kirjoista ja se saa lisää tietoa vai mikä se sun ajatus siinä taustalla on? Lapsi voi hyväksyä kaiken, accept everything. Yeah. Joo. Se on minun ajattelu. Joo. Okei. Joo. Joo. Lapsen pitäisi lukea kirjoja, koska hän voi hyväksyä kaiken. Ja mä ajattelen, että tossa on myös se, että siinä, jos vanhemmat ja lapset lukee yhdessä, niin he voivat vähän samaa, mitä Tao sanoi tuossa äsken, niin he voivat yhdessä kokea maailmaa ja ehkä oppia ymmärtämään maailmasta lisää asioita. Hyvä. Okei. Tämä on myös teema, josta voitaisiin puhua paljon lisää, mutta ehkä tämä riittää tänään. Kiitos. Kiitos Kiitos, tosi kiva. teidän ajasta ja joo, Oli. kirjallisuus on kiva, siitä voisi puhua paljon lisää vielä. Joo, Okei, kiitos. kiitos. Joo, kiitos paljon. Mukavaa päivää teille. Taikka iltaa. Moi. Ja viikkoa. Moi moi. Joo, Kiitos. Moi moi. kiitos. Moi moi. Hei hei.